Hei, morjesta kaikille. Nyt ollaan täällä meikäläisen lähipuistossa eli Seitsemisen kansallispuistossa Pohjois-Pirkanmaalla. Alun perin mun ei ollut tarkoitus lähteä tänään retkeilemään ollenkaan, vaan olin tossa jo töissä ja sitten kun katteli töissä puolen päivän maissa, että toi ennuste on vähän muuttunut parempaan, niin otinkin sitten loppupäivä vapaata ja ajattelin, että lähdetään nyt sitten kuitenkin käymään jossain ja tultiin tähän Seitsemiseen. Tarkoitus olisi tänään lähteä kiertämään toi lyhyt noin 6 kilsan torpparin taival ja poiketa sen verran reitiltä, että käydään samalla tuossa Pitkäjärven vanhalla metsätyökämpällä. Mutta ei mitään, tervetuloa kaikille reissuun mukaan. Toi Koveron perinnetila on siis entinen kruununmetsätorppa, joka on perustettu joskus 1850-luvun tietämillä tai vähän sen jälkeen ja siirtynyt sitten valtion omistukseen 1970-luvulla. Nykyään siellä järjestetään kesäisin erilaisia työnäytöksiä, minkä myös kävijät täällä voivat halutessaan osallistua. Varsin viehättävä kokonaisuus. Itselle tämä Seitseminen on sillä lailla läheinen paikka, että mulla oli pitkään tauko retkeilyssä ja tämä oli oikeastaan yksi niistä kohteista, mikä taas sitten herätti tämänkin innostuksen. Taas niitä hippiäisiä. Tää Seitseminen on mun mielestä semmonen hyvä suositeltava paikka sellaiselle, ainakin täällä Pirkanmaalla, että joka haluaa aloitella retkeilyharrastusta. Eli täältä löytyy monen mittaista ympyräreittiä ja reitit on myös hyvin merkittyjä. Hippiäisiä kuuluu tosiaan jonkin verran taustalla. Eli näitä metsiemme kuninkaallisia. Hippiäinenhän on sellainen lintu, että se on periaatteessa kuusimetsien asukki ja vanhojen sellaisten, mutta mun oman kokemuksen mukaan, niin jos mettästä löytyy muutamakin kuusi, niin siellä saattaa aina olla hippiäisiä. Hippiäisten joukkovaellus alkaa nyt elosyyskuussa, eli niitä saattaa nähdä vähän enemmänkin. Vihervarpunen äsken piti ääntä takana ja korppi. Tietysti nyt kun ollaan jo näin elokuussa, niin noiden lintujen äänet tai niiden lauluaktiivisuus rupeaa toki laskemaan.
alkaa pesueet olemaan jo lähteneet ja uusia pesiä ei enää perusteta. Ja monet linnuthan rupeaa valmistautumaan tai osa on jo lähtenytkin niin muuttoon tai ainakin osittaismuuttoon. Kuten vaikkapa se hippiäinen. Taas se korppi huutelee siellä takana. Nyt aletaan saapua mun mielestä yhteen seitsemisen hienoimmista paikoista, eli Multiharjulle. Täältä Multiharjulta löytyy sitä oikeita ikimetsää, eli jopa noin 400-vuotiasta aarnimetsää. Todella massiivisia, hienoja, vanhoja mäntyjä. Osassa näkyy myös metsäpalon jäljet, kun osa tonne juuristoon oikein katsoo. Esimerkiksi tästä männystä näkee, tai männyn kelosta, että tämä on ollut joskus metsäpalosta ja täysin hiiltynyt täältä sisältä. On siinä muutama kololinnun pesäkin ollut. Mä oon itse käynyt täällä Multiharjulla varmaan kymmeniä kertoja ja joka kerta tää jaksaa säväyttää luonnon kauneudellaan. Se on mielenkiintoista miettiä, että jos vanhimmat puut on täällä sen noin 400 vuotta, että kuinka monta sukupolvea siihen väliin oikein sitten meitä ihmisiä mahtuu. Että aika moni muukin mun lisäksi näitä puita on jossakin vaiheessa ihmetellyt ja tulee ihmettelemään. Noiden hippiäisten laulusta on sanottu, että se on niin korkea taajuuksista, että yleensä ihminen ei noin 50-vuotiaana enää niitä kuule. No, minkä takia tää torpparin taivaalla ja ylipäätänsä seitseminen on sitten hyvä paikka aloittelevalle retkeilijälle ja mahdollisesti myös lintuharrastajalle. Ensinnäkin täällä on reitit todella hyvin merkattu ja toisekseen niin jo pelkästään tällä torpparin taipaleella luonto on erittäin monipuolista. Eli löytyy niin vanhaa ikimetsää, kuten toi Multiharju, erilaisia metsätyyppejä, jopa vähän suota, pari lampea. Lisäksi tulentekopaikka, eli pääsee sitä makkaraa grillaamaan. Ja rinnettä, vähän jotain rämeikön tapastakin jostain. Eli se tekee siitä luonnosta
mun mielestä erityisen monipuolisen. Lisäksi jos puhutaan vaikkapa lintuharrastamisesta, niin täytyy ymmärtää se, että eri lintulait viihtyy erilaisessa ympäristössä. Eli osa viihtyy kuusimetsässä, osa mäntymetsässä, osa viihtyy pienien lampien rannoilla, osa vähän isompien järvien, osa meriä, osa suolla. Totta kai on olemassa myös lajeja, jotka on sopeutunut elämään monipuolisesti tai monipuolisessa erilaisessa luonnossa, vaikkapa harmaasiappo. Mutta joka tapauksessa niin täällä on varsinkin kevätaikaa mahdollisuus pongata hyvä määrä lajeja ja opetella niitä lintuja. Ja se mitä äsken sanoin, eli täällä on reitit hyvin merkattu, niin ensinnäkin täältä löytyy reittien varrelta näitä karttatauluja, mitä muuten ei ole kaikissa puistoissa. Ja ylipäätänsä niin karttataulun kautta on tietysti hyvä katsoa, että ollaan oikealla reitillä ja samalla näkee vähän infoa siitä, että missä kohtaa reittiä tasan tarkkaan ollaan. Lisäksi nämä reitit on täällä erittäin selkeillä värimerkinnöillä merkattu tonne puihin. Semmoisilla puulätkillä ja sitten osin myös maalimerkinnöillä. Ja tässä nyt hyvä esimerkki siitä, mitä äsken tai jokin aika sitten sanoi. Eli eri lintulait viihtyy erilaisissa metsäympäristöissä. Eli siinä, missä se alkumatka oli sitä kuusivaltaista metsää ja ihan kuusimetsää, kun lähdettiin sieltä Koveron tilalta, joka on taas tyypillisesti semmoista niin kuin hippiäisen ympäristöä, niin nyt ollaankin sitten yhtäkkiä jo mäntymetsässä. Nyt tultiinkin sitten tänne Seitsemisjoen ylittävälle sillalle ja myös tämä Seitsemisjoki on aikanaan toiminut tukinuitossa ja käsivoimin perattu. Meidän reitti jatkuu tästä nyt kohti Pitkäjärveä, eli tonne päin. Ja Torpparin taival jatkuisi ilman tätä meidän tekemää ylimääräistä lenkkiä nyt sitten tonne noin. Mutta lähdetään katsoa, mitä metsätyömiesten vanha kämppä näyttää. Pitkäjärven metsätyökämppä on siis muistaakseni 1940 valmistunut hakkuutyömiesten kämppä, jossa majoittu parhaimmillaan joku noin 20 henkilöä. Ja kämppänä niin totta kai suojeltu, koska on yksi parhaiten säilyneistä näistä kämpistä Suomessa. Jossakin vaiheessa siellä oli sitten myös paljon hevosmiehiä. Ja muistaakseni toi kämppä toimi myös jonkinlaisena vankisiirtolana jossain vaiheessa, eli taisi olla jotain piirtukauppiaita ja mustan pörssin trokareita. Mutta mennään kattoon, että miltä kämppä oikein näyttää.
kyllä jätkillä nyt niin kova meno tuolla, että ihme jos ei mitään hajoa. Ja toki olisi ollut mukava käydä tuolla katsomassa Pitkäjärven rantaakin. Mutta joo, suosittelen kyllä käymään täällä Pitkäjärvellä, jos olet lähelläkään reittiä, jo ihan sen takia, että aika harvoin tuo tuntuu noita vuokralaisia olevaa. No, toivotaan, että toi sauna ainakaan ei pala. Nyt kun tonne Pitkäjärven metsäkämpälle ei pääse, kun siellä on noin vuokralaiset, niin tuli mieleen, että tässä on ihan vieressä Honkaniemen tulentekopaikka, joka on myös ton Pitkäjärven rannalla, eli mennäänpä sitten sinne. Joo, se on aika laittaa vähän murua rinnan alle. Tänään mennään ihan tämmöisellä leipälinjalla. Leipää ja vähän kismettiä ja vähän energiajuomaa. Mä oon jotenkin kyllästynyt siihen semmoseen niinku aina se makkaranpaistoon näilläkin reissuilla, että mä kuitenkin on sen verran monta päivää kesästä tekemässä näitä reissuja, että jos mä joka kerta vetäisin siellä makkaraa, niin rupeaa tulee jo niin ylös. Mutta nyt nautitaan vähän tätä matkaevästä. Onneksi tässä tosiaan on tää Honkaniemen tulentekopaikka vierellä ja itse asiassa mehän päästään tästä tohon sama Pitkäjärven rantaan, niin pystyn myös sitä rantaa teille vähän näyttämään. Nyt tultiin tähän Pitkäjärven rannalle. Ja pongasin tuolta itse asiassa jo joutsenen pesän, eli pari poikasta ja emot siinä sitten kanssa. Nyt täytyy kyllä todeta, että venäläisillä on niin kova meno tuolla vuokratuvalla, että ihme jos ei mitään satu. Ja yksi semmonen ikävä asia, mitä jo tässä huomasin, niin tästähän ei ole tonne matkaa kuin varmaan 100 metriä, että paperia näyttää kelluvan täällä järvessä. No, ehkä eivät ole heidän sinne heittämiä, vaan jonkun muu.
Nyt ollaan taas tultu ton Seitsemisjoen ylitte ja matkalla kohti Haukilampea. Tuossa vähän ennen Seitsemisjokea niin oli korppi. Ihan siinä 20 metrin päässä mättäällä tekemässä jotain. Varmaan marjoja repimässä. Ja kävelin vierestäni. Sehän pelästyi ja lähti lentoon ja minä pelästyin myös. En saanut tota kyllä ylös, mutta ihan jännä kokemus taas jälleen kerran. Pistää vähän puhaltaan, kun lämpötila on taas noussut varmaan johonkin 24, 25. Kohta aletaan saapumaan tonne Haukilammelle ja siellähän on tulentekopaikka ja telttailualuetta ja kuivakäymälää sun muuta ja se on monesti tosi suosittu alue täällä puistossa. Eli uskoisin, että siellä varmaan nytkin voi olla väkeä, vaikka onkin maanantai ja elokuu. Mutta katsotaan, että mitä Haukilampi meille tänään tarjoaa. Näkyykö sudenkorentoja, lintuja tai kaloja tai sitten edes niitä ihmisiä. Omituista. Eihän täällä ole ketään muuta kuin minä. Olipas siinä äsken rohkea peippo. Tuli jotenkin vähän niinku haikea mieli, kun ei täällä oikein ollut ketään. Niin. Tai siis ei ollutkaan muuta kuin minä. Lähinnä sen takia, että tässä kuitenkin on ollut lämmin ja mukava kesä. Ja nyt sitten niin elokuussa ollaan ja yleensä aina tässä kohdassa. Eli Haukilammilla on väkeä. Eli nyt näyttää vähän sitten siltä, että myös kesä alkaa olemaan ehtoo puolella. Ja siis se, että kuten varmaan kaikki, jotka seuraa näitä videoita, tietää, että tykkää liikkua yksin täällä luonnossa, mutta jotenkin nyt sitten, kun tossa ei ollutkaan ketään, kun mä oletin, että siinä olisi ollut väkeä, niin tuli vähän semmonen fiilis, että kohta tulee sitten taas talvi, eli
arjet on alkanut ja koulut on alkanut ja kaikki muu. Ja kansallispuistot hiljenee ja valmistautuu sitten syksyyn ja talveen. Tää torpparin taival alkaa nyt tulla päätökseensä, eli tästä on enää lyhyt matka tonne Koveron tilalle. Semmoisen huomioon tein, että tossa kun kehui jossain vaiheessa, että reitti on hyvin merkattu ja puista löytyy niitä lätkiä, niin nyt kun rupesin kattelemaan, niin en ole muuten nähnyt ensimmäistäkään. No joo, mutta siis joo, kyllä tää reitti on selkeä ja hyvin merkattu, eli sitten noita opasteviittoja kuitenkin on riittävän usein. Patikoitua tuli tänään yhteensä tuommoinen noin 13 kilometriä. Mutta tosiaan nämä kilometrit sisältää nyt sitten kaiken tähän kuvaamisenkin menneen ajan ja sitten Pitkäjärvellä käymisen. Eli älä pelästy, jos oot lähdössä kiertämään tätä samaa torpparin taivaalta, niin ei se perusmuotoisena ole kuin jonkun 6,2-6,3 kilometriä ja muutenkin helppo lenkki. Hei! Jos et ole ottanut vielä tätä kanavaa tilaukseen, niin tee se ihmeessä. Jatkossakin tulee retkeilyä ja luontoa. Ja muista laittaa se yläpeukku, jos tykkäsit videosta. Mutta mä kiittelen oikein paljon kaikkia tämän videon katsojia ja ei muuta kuin seuraavaa videoa. Moi moi!